Terve! Sunnuntai on, niin täällä vaan pajalla ollaan, mutta kohta lähden pois. Tässä kerkii vähän huokasta, niin kahden aikaan puntille. Nyt on kello vähän reilu yksi. Tein tämän ruuvisysteemin. On se ruma. Tässä on muuten tämä on hirmu vanha, niin ei ole täällä ruuvilehteä tälle ollut suotavilla ihan aina. Niin. On teillä Seppä hitsana monta kertaa lissee tuohon ruumiin. Se on melkein hitsisaamoa pelkästään tuo entinen. Mutta tuo se lähtevä siilon tai sen välilaatikon seinämä on tämän pultin kohdalla suurin piirtein. Niin pakko oli tuosta ruopia pois pätkä tätä, että teen tähän uuden. Että saa edes yhden ehjän kunnon kierroksen sinne avonaiseen tilaan, että se lähtisi nielemään. No tuohon niin piti tehdä sitten itse asiassa just niillä samoilla mitoilla kuin tuo, niin yksi kierros, kun tuo holokki on tuossa paksumpi. Minä en ottanut irti sitä tuolta, tein uuden, samalla vaivalla tuli. No sitten tämä minun hyllyltä löytämä lehti, sehän oli tehty niin kuin kahden tuuman putkelle tämä lehti, ilman 50, niin se on vähän väliä. Mutta tieltä puuttuu multa semmonen 5 senttiä pittuutta. Niin nää liimauspuristimet heppailin kiinni tänne ja tästä piasta kahdella puristimella. Niin venytin niin paljon sitä, että en tarvinnut jatkoa. Mulla on itse asiassa akseli tässä liian pitkä. Tuo just oikeassa kohtaa loppuu. Mutta ei tullut jäänyt rakoja tänne, vaikka ei se nyt olisi haitannut se millirakoiselle mitään. Ei tarvinnut silleen niinku keskitellä sitä, se siihen asettuu. En hitsana ihan umpeen, koska voimaa on ilmeisen vähän tässä järjestelmässä, koska tämmöiset liitokset kestää. Ja tässäkin entisessä lehdessä ei ollut vientyneitä kohtia paljon mitään. Ilmiselvästi aika hengetön moottori on siellä. Tuo pitää vielä oikaista sen. Liepoo ihan hillittömästi tämä. Tämä on varmaan sentin poikkea keskilinjasta tuu akselin piettä. Pitää huomenna nujuta se. Tuo nyt jäi sitten nykäisemättä tuo entinen toinen pie. Romu koppaa vua. Niin, laavantaina oli tarkoitus tätä tehdä, mutta oli semmonen, ei nyt ihan alushousupäivä ollut laavantaina, mutta vähän perjantaina otettiin olutta, niin ja laavantaina oli hirvi soppa tuossa Konttimäen koululla, niin käytiin sopalla ja siinäpä se männipäivä sitten. Paikkasin nyt tälleen sunnuntaina sitten. Kaikki on tehnyt videoita tubeen, kun on tullut lunta, niin tännekin on vähän tullut lunta. Tuulla on melkoinen ihmepärkki. Siinä on muuta. On parin päivän homma varmaan. Palataan siihen myöhemmin. Pitää ensin tehdä nämä linkohässäköt pois. Joo. Vaan mulla pitää heti ruveta tekemään runnin kierrukata 8 mm pellistä. Hätä on. Joillakin. Joo. Ai niin! Eilen kävin, kun meillähän oli tyttö mummolona Kuopiossa, niin kävin iltapäivällä sen hakemassa. Ja vaikka pyhää miesten päivä oli eilen, niin yllättäen Piltemä oli auki. Katoin kyllä sen netistä etukäteen. Niin ostin tunkin. Tää on pitkään tämmöstä vähän niinku ollut tarvitsemassa. Ihan vaan niinku, jotta aatonrenkaan vaihtuu. Kyllähän sitä vaikka karakterin etuakselia nostoo. Pikanosto näkyy olevan ainakin itse. Se on tarjouksessa 169 muistaakseni. Aika jees, aika matala. Kyllähän minä tätä tarviin niinku monesti ihan vaikka vannessa tällä tässä tai jotain. Ei tarvi aina tulla siltä nosturilla kikotella.
semmosia. Tai jos pohjapanssarin laittoi, ja silloinhan se olisi ollut tarpeen, kun traktoriin tekee pohjapanssaria, niin tuolla saa sitten niin sitä alta nostoa. Pumppukärry ei siihen hommaan riitä. Niin, mitäs muuta minä ostin Piltamalta? Tuota. No missä se nyt se yksi värkki on? Ei levä itekään. Ai niin, tuolla. Eiku tuolla. Tämmösen jutska. Ristiltä näyttää, mutta ihan tähän tämmöiseen hommaan oikeastaan ajattelin, että kun tässä on jotain palikoita lattaravan pätkiä vientä, niin saa suoraan kulumaan, ei tarvitse tätä. Tämä ei kyllä tunnu kovin tarkalta, en tiedä. Oli kyllä niin halapa, että pitää melkein suorakulumalla tämä tällä tai kiristöä ensin. Sitten oli tuommoinen asten mitta. Tuommoinen manuaalinen, tuommoinen tavallinen. Ei ole mulla tuommoista ollutkaan. Ja sitten mikä tärkeämpänä, niin digityöntömitta. Tänne ajoin tätä tarvihin ja vaikutti hyvältä. Jännä, kun se vaikka tämä sammuttaa nyt tänne, niin nyt se käännistyy tästä, kun minä liikautan, niin se on silti niin kuin kohdalla. Mulla on aikaisemmat ollut, että ne nollautuu, kun minä käynnistän siinä vaiheessa. Ihan hyvältä vaikuttaa, kun ei ole parikymppiä tuo hinta. Kyllä. Talvi tulee. Oletko valmis? Minä olen. Melkein. Ei muuta.